mitkä teille itsellenne niin kuin omassa festarihistoriassa on ollut sykähdyttävimpiä tai mieleenpanovimpia hetkiä? No mulle varmaan semmoinen niin kuin yksi avainhetki on ollut Pulp Fictionin näkeminen vuonna 1994 Maximissa, jolloin mä niin kuin oikeastaan en ollut saanut vielä, vaikka olin nähnyt Reservoir Dogsin ja Tarantino oli niin kuin todella kiinnostava nimi, niin mä en oikein vielä ihan tietoinen siitä, että millainen leffa Pulp Fiction on. Eli se todella tuli niin kuin puun takaa ja niin tuli koko sille Maximi-yleisölle, että se tiedon kulku oli niin paljon hitaampaa. Monista leffoista ei tiennyt oikeastaan yhtään mitään muuta kuin se, mitä katalogissa lukee. Pulp Fiction on ehdottomasti yksi tämmöinen avainkeissi, mutta niitä on kyllä monia muitakin. Että Takeshi Miikan eka Suomessa esitetty elokuva Food of the New Generations tuli kanssa täysin puun takaa, että siitä Miikasta ei ole tiedetty vielä mitään. Ja yhtäkkiä vaan niin kuin Valkokankaalla oli niin kuin ihan himmeitä kamaa, joka niin kuin yllätti kaikki niin voimakkaasti, että festari Momo Mika Siltalakin järjesti itselleen yksityisnäytöksen siitä elokuvasta, koska siihen aikaan vielä kaikkeen liittyi se, että usein se leffan näkeminen festareilla saattoi olla niin kuin ainoa mahdollisuus nähdä se koskaan. Joo, mulla varmaan kanssa tuohon niin kuin Aasia-osastoon menee voimakkaimmat löydöt just sellaisena, että tätä elokuvan tekijän nimen tai jonkun muun nimen on entuudestaan kuullut, mutta ei ole osannut odottaa. Hayao Miyazakin ensimmäinen Suomessa esitetty elokuva oli Porco Rosso, piirretty vuonna 1993, jolloin tämmöisestä niin kuin animaatio-ohjaajasta Suomessa ei paljonkaan tiedetty, jolta kaikki elokuvat on sittemmin Suomeen saatu, että se todella niin kuin ylitti odotukset siitä, mitä niin kuin piirroselokuva voi olla. Et niitä ei aina ajattele ihan samalla tavalla oikeina niin kuin täyspainoisina elokuvina, mikä on virhe, ja tuossa se oli jotenkin ihan hurmaava sellainen. Elämän pitäisi olla tällaista kokemus, niin kuin oli omalla tavallaan 2 vuotta aikaisemmin mainitun John Woon Bullet in the Head kanssa piti 2 kertaa viikossa mennä katsomaan tämmöiseltä pientä mainetta keränneeltä, mutta kuitenkin vielä tuntemattomalta hongkongilaiselta ohjaajalta tuli tällainen niin kuin superintensiivinen Vietnam-melodraama, jota sitten niin kuin ehkä siinä vaiheessa pystyi katsomaan myös ilman semmoisia taka-ajatuksia ja fakkeja, että pitää olla nimenomaan tällaista toimintaviihdettä, mitä nämä Woon elokuvat myös niin kuin tarjosi hirveästi, että sitä katsoi vaan niin kuin ihan tietä niin kuin hienona elokuvailmaisuna.